Ja näin, toinen puoli, jakso numero 18, uuden ajan alku. Olemme vihdoin tässä pisteessä, olemme vihdoin elokuussa. Olen mitään spiikkiä tähän, mä nyt heitän ihan päästäni. Joo, ei ne mun aikaisemmatkaan spiikit mitään rakettitiedettä koskaan ollut, mutta nyt on niinku jääkiekkoloma lusittu ja heti sorvin ääreen pari harkkapeliä takana. Ai vitsi kun on taas. Ja nyt tuli niin jotenkin niin intensiivistä, kun tuo on aina tuo aika seurata tuota Helsingin IFK:ta ja muutakin urheilua siinä kyljessä, mutta erityisesti tätä meidän IFK:ta, niin kyllä tämmöinen loma tulee aina hyvään saumaan, varsinkin kun nämä asiat elää tässä ees sun taas. Ja jälleen kerran olemme sen äärellä, että fanit tuolla tappelevat internetin maailmassa, että mitä tässä nyt pitäisi tehdä ja onko tämä sittenkään niin hienoa aikaa olla IFK-fani ja niin edelleen. Käydään näitä kaikkia asioita kohta läpi. Minä olen jälleen Väinö Pietilä ja seurannani on Jesper Aho. Morjesta Jesper. No niin, morjesta, morjesta. Tuolta tuli Bonelta chattiin meille heti, että pitkästä aikaa, mitä juonteille kuuluu, niin kerrohan sinä nyt aluksi. Mitäs tässä ihan hyvää kuuluu, että on tullut kyllä toi lätkätauko ihan tarpeeseen tossa, mutta on se kyllä mukava palata taas niinku, tai mukava kun alkaa taas jääkiekko, että kesä on mennyt muuten ihan hyvin, että urheilun parissa ja urheilua totta kai seurattu ja kavereiden kanssa hengailtu ja chillailtu vaan. Mitäs sinne? Just niin kuin pitääkin. Rauhallista, mutta myös semmoista niin kuin menojalkaa vipattanut tuossa kyllä myös. Ja just semmoinen kesä oikeastaan, kun tarvii aina tuon raskaan kouluvuoden jälkeen, että vähän lomailua, himassa olemista, semmoista, kun yhtäkkiä niin kun palaat semmoiseen 15-vuotiaan pojan arkeen välillä. Tosi paljon Counter-Strikea parhaiten pelikavereiden kanssa. Kavereiden kanssa olemista ja vähän myös sukulointia siinä ja latautumista. Rauhallista sellaista oikeanlaista. Yksi ulkomaanreissu, mutta muuten hyvin chilliä. Jopa paikallaan oloa voisi sanoa pääsääntöisesti. Joo. Eli Mitäs meillä on tänään epistolassa? meillä on tänään, otetaan tuosta alkulämmittelyt, sitten siellä on, no käydään ihan ekana läpi, mutta myöhemmin käydään sitten varsinaisena aiheena Kristian Vesalainen, Jakub Skarek, sitten kesän saaliit, tehdään tämmöinen tier-listi, eli minä ja Jesper arvostellaan hyvin karkeasti hyvä keskiverto ja en tajua asteikolla nämä meidän nimet täällä. Ja sitten viimeisimpänä mennään tuohon IFK:n Tampere Cuppiin ja miltä peli näytti yksilönostoihin ja näin. Kaipa siinä se olikin sitten. Ei tässä nyt mitään ihmeitä ole syytäkään aluksi ainakaan käydä läpi, kun ei tuossa ole. Paljon olisi jotain uutisotsikoita ja artikkeleita, mitä on tuossa viikkojen mittaan nyt tullut pikkuhiljaa, kun harkkakausi lähestyy sun muuta, niin ei lähdetä niihin pureutumaan liikaa. Mennään tässä hyvin tälleen kiteytetysti kuitenkin ja tuttuun tyyliin, niin live kuuntelee tuo chattiin puuttua keskusteluun ja laittaa omia näkyjä sinne ja mä katson tuosta sitten, että jos nostetaan jotain kyssäreitä tai mielipiteitä esiin. Ja Discordissa hyvä ollut keskustelu aktiivista, että minä ja Jesper ollaan oltu vähän kesälomalla myös sieltä, että palataan myös sinne varmaan päivittäiseen tuollaiseen IFK-keskusteluun taas ja katsotaan, jos kasvatetaan Discordiinkin jonkinlaista muuta keskustelua, en tiedä, mutta hyvä, että siellä me ollaan saatu semmoinen pieni porukka sinne, jotka niin kuin haluavat jakaa IFK-aiheita, niin ollaan siinä mielessä niin kuin onnistuttu siinä, mitä lähdettiin alun perin tekemäänkin, eli löytyy jonkinlainen keskustelukanava myös niille, jotka eivät Twitterissä jaksa möyhyttää tai sitten siellä jatkoajassa loputtomiin. No niin. Ja sanottakaa se vielä, että aika pitkälle tässä mentiin kuitenkin. Sulla oli varmaan sama juttu, että ei jaksanut niinku mitään jatkoaikaa lukea tai mitään tuolla lailla keskittyä IFK:hon. Et varmaan suurin piirtein tuossa vähän vajaa viikko takaperin niin alkoi enemmän lueskella ja niinku, totta kai nyt kun on ensimmäiset pelit nähty ja saatu vähän viitteitä siihen, niin kyllä nyt oikeasti alkaa jo vähän silleen sormet syyhytä, että alkaispa jo. Kyllä.
Sanottakoon tähän kärkeen, että silloin kun me ollaan Jesperin kanssa marraskuun lopulla tulossa katsomaan yhdessä Nordicselle nämä back-to-back kotiottelut. Oliko siinä ensin Tepsi ja sitten Jukurit vai toistepäin anyway, niin siinä kun mä otin sen Airbnb-kämpän siitä Pasilasta, niin siinä vaiheessa mä olin silleen, että ei vitsi, että tonne on noin pitkä aika, mutta kausi alkaa silti kuukauden päästä ja sitten yhtäkkiä me ollaan marraskuussa ja toinen puoli miitti tapahtuu silloin ja me ei olla siis Jesperin kanssa koskaan nähty livenä, vaikka ollaan tunnettu tässä muutamat vuodet. Näin, niin semmonen kalenteriin, jos kiinnostaa, niin katsotaan tuolla Discordissa siihenkin sitten jotain spesiaalia, jos ihmisiä kiinnostaa. Marraskuun lopun back-to-back kotiottelut. Niin silloin itsellä heräsi semmonen, että ei vitsi, että kohta mennään ja tuli semmonen viime syksyn semmonen jo isommalla kaasulla se palo takaisin, että kun nyt tietää, että ei ole sitä Villeä enää, eikä puhuta enää Villestä niin paljon. ei ne puhuta Villestä. Tänään saatetaan mainita yksi juttu tuossa, mutta muuten niin vihdoin alkaa taas. Ja jotenkin toi, että mä en vuosi sitten olisi ikinä oikeasti uskon, että Olli Jokinen voisi tulla vielä niinku IFK:hon tai Suomeen takaisin niinku coachaa ja näin. Et vihdoin ollaan tässä. Mut lähdetään alkulämmittelyyn. Tänään tuoreempana luin tuolta jatkoajasta, että Huhu-areenasta huhuillaan, joku mainitsi jopa niin kuin varmana, tai silleen, että suhteellisen varmana, niin Iikka Kangasniemi ja sitten Jesse Pulkkinen. Kangasniemi varmasti meille tutumpinen nimi, ja myös Pulkkinen niille, jotka enemmän seuraavat ja ovat junnukisoja katsoneet ja näin, niin Jypistä tuttu. Katsoin, että Pulkkisella olisi AHL-sopimus vuoteen 27 tuonne New York Islandersin AHL-tiimiin, missä lopetti viime kauden. Pelasi siis vielä viime vuonna Jypissä. 38 peliä. Itse olen tykännyt Kundista, erityisesti silloin junnukisoissa, niin ihan isäntä, päällikkö, olisi niin IFK-näköinen pakki. Eli kyseessä on siis lähes 2-metrinen, 100-kiloinen, 20-vuotias tommonen möhkäle, joka pystyy myös luistelemaan ja pitämään kiekkoja ja antamaan sitä omille. Niin ai vitsi, kyllä olisi meidän profiiliin istuva kaveri. En tiedä sitten, että jos on 2 vuotta AHL-diiliä, että mikä on. Tämä on vaan joku muutaman tähden huhu. Ja Iikka Kangasniemi sitten tutumpana kaverina, ei ole 170 senttiä edes. Katsotaan tuosta. 170 senttinen. No joo. Meille tuttu kaveri pari kautta IFK:ssa aikanaan. Ensimmäisellä kaudella ihastutti, toisella kaudella tapahtui jotain, ja siinä kauden aikana hän sitten lähti jokin Allsvenska, niin en muista, mutta hyvin tuli silloin ineen tämäkin kaveri Pelsusta. Ja nyt on muutaman kauden vääntänyt tuossa välissä sitten Pelikanssissa ja ihan tasaisen hyvään tahtiin nakuttanut pisteitä, semmoista 30, jopa 40 pistettä täyteen kauteen. En tiedä, ei vissiin ole jengiä tällä hetkellä eikä olekaan, kyseessä 30-vuotias laituri ja nimenomaan toisi alkaa ja työmoraalia ainakin, mitä mä olen viimeksi Iikka Kangasniemeä nähnyt ja tykkäsin myös silloin IFK:ssa. Mitä mieltä näistä kahdesta huhusta? Mä en ollut tästä Kangasniemestä edes niinku kuullut aiemmin, että tulee ihan ensimmäistä kertaa meikäläisen korville tää, mutta toi Pulkkinen, niin eikö pyöritelty mun mielestä jo vähän pitempäänkin, että se olisi tulossa, mutta ei vielä ole ainakaan niinku mitään tapahtunut. Niin, kai siinä on vähän ehkä sellaista, koska kyseessä on niin semmoinen aika tapetillekin noussut junnu, ja just Jypille ei mennyt niin vahvasti tossa, niin se on ollut koko ajan semmoinen ehkä tiedän mistä puhut, että tyyli jatkoessa herkästi joku heittää, että tässä olisi niin meidän näköinen pakki, sitten se voi muuttua taas tämä yleinen palstatotuusjuttu, että se on tulossa IFK:hon yhtäkkiä. En usko, en tiedä luulis, että olisi ollut jonkinlaisessa tutkassa kyllä niin kuin meille päin, jos olisin Pesonen, niin varmasti olisin soitellut sinne päin kyllä, mutta riippunee NHL-leiristä, miten menee, kirjoittaa Bone chattiin Pulkkisen kohdalla. Toivottavasti menee hyvin huonosti, niin saataisiin yksi puolustaja vielä lisää tuonne. Huhu-areenan ylläpito sanoo näin Jesse Pulkkisen osalta. Okay. Mitä tulee Pulkkisen huhuroikkumisen listoilla, niin kyseessä on New York Islandersin sopimuspelaaja ja tulevan kauden pelipaikan julkaistutuskin kannattaa odottaa vielä näin kesähelteillä. Eli ei mitään niin kuin sinne tänne vahvistusta. Molemmat maistuisi, koska IFK:ltahan puuttuu
ehdottomasti, käydään tuossa myöhemmin ne saalit läpi, niin IFKlta puuttuu sieltä vähintään yksi semmoinen pisteitä tekevä laituri. Ja nimenomaan tämmöinen, joka näkee peliä, osaa lukea peliä, pelinrakentaja tyyppinen kaveri, 10+20, 10+25 tyylinen ja jalka mielellään siihen kylkeen, että liikkuu, niin Kangasniemi toisi sitä. Jotainhan ollut jotain puhetta aikaisemmin siitä tuolla jälleen kerran internetin puolella, että mikä on herran työmoraali ja näin, mutta en mä tiedä. Ei ainakaan se silmätesti, mikä on jäänyt itselle, että puhutaanko tästä jostain sen ajan IFKsta, kun Kangasniemi lähti kesken kauden ja ei mennyt nappiin, niin että olisi ollut jotain alkoholi, että viihteillä olisi mennyt ja reenit ei olisi maistunut, niin sen jälkeen lähti sitten, tuli äkkilähtö naasis ihan huhupuheita ja mitään muuta, mulla ei sen enempää tietoa, mutta olisi ns. Syystäkin lähtenyt silloin aikanaan kävelemään. Mutta paluu Suomeen on ollut hyvä sen jälkeen. No joo, kyllähän se liigassa on aina niin kuin ihan seppä, että ei siitä mihinkään pääse. Ja ei varmasti mistään kalleimmasta päästä, jos mietitään, että kun jos rahapolitiikkaa jälleen kerran, että IFK teki paremman tuloksen tänä vuonna, mutta vieläkin ollaan tappiolla ja se saattaa näkyä näissä hankinnoissa, katsotaan kohta noita nimiä. Mutta vielä alkulämmittely jatkuu, eli otetaan Kangasniemi ja Pulkkinen Avosyli vastaan molemmat tuohon varmaankin. Kyllä. Mikke Oosteen ei ole vieläkään saanut sopimusta mistään, kertoi Atleetti. Yllätyitkö? Kysyin itseltäni, niin ehkä vähän, että jotenkin mä mietin, että eihän muuli mikään paska niin kuin ollut. Mutta sitten me ollaan IFK-faneja, ja meillä on edelleen puolet meidän porukasta on silleen, tuolta chatiskin löytyy varmaan kundeja, jotka on silleen, että muuli ehdottomasti voisi, niin kuin mekin puhuttiin, että lauantai-maskottina joo, mutta et jos me sanotaan jostain pelaajasta näin, että se voisi pelaa 20-30 peliä kaudessa nelosen laidassa, kotiottelut viikonloppuisin. Niin onko sille kauhean kovaa tarve sitten loppupeleissä? Niin, ja me ollaan muulifaneja. Mä en ole missään nimessä samanlainen muulifani kuin meidän osa Discordin jäsenistäkin saattaa olla, mutta mä niin kuin arvostan ja tykkään. Mutta se, että sit kun me tullaan siihen, että no niin, nyt sä oot vapaa-agentti, sä oot ollut aina vähän ehkä, en mä tiedä, IFK ihan snadisti ylipalkattu suhteessa siihen sun oikeaan pelilliseen tasoon, mitä sä tuot niin kuin ihan teoreettisesti jäälle. Silleen. Niin nyt kun sä oot tuolla ilman seuraa, ja kun ketään ei kiinnosta sun IFK-ikonitausta tai tämmönen, niin mikä sun oikea arvo on, ja Atleetti lukikohan siinä mulle sitä juttua tietenkään tässä ammattimaisesti auki, mutta että siinä taisi lukea muistikuva sanoa, että ulkomaille olisi suuntaamassa, ja sieltähän niitä töitä kyllä löytyy. Keväällähän siitä oli huhuja, että SC olisi menossa, mutta kyllä sekin kertoo, että kun Pikkarainenhan valmensi kuitenkin IFKta siinä jonkun aikaa, ja oli kovassa käytössä sielläkin, niin sitten ei lopulta halua sitä edes SCin, niin kyllä se mun mielestä kertoo kaiken oleellisen. Niin kuin sanoit, niin ihan suunnaton arvostus niin kuin kaikille sen niin kuin työlle ja sen, että mitä se on IFK eteen tehnyt ja näin. Mutta kyllä se, että jäähänkö me pitää niin kuin pelaajasta kiinni, että se jää vaan niin kuin maskotiksi ja sketsihahmoksi siihen, niin ei ehkä kumminkaan. Niin, ei ehkä kumminkaan. Joo. Sitten. No mitäs Sitten löytyy Ville Peltonen uuteen pestiin. Tilkanen menee mukana. Eli mulla lukee täällä Peltonen ja Tilkanen löysivät töitä ja mistäs muualta kuin Suomen A-maajoukkueesta. Villehän on siis... Tämä oli siis ihan käsittämätöntä. Mennä vaan. Joo, mä näin tuosta otsikon. Eli mä huomasin vaan, että Ville Peltonen oli saanut töitä niin kuin A-maajoukkueesta. Joku apuvalmentajan rooli tai tämmöinen, niin mä heti kävin laittamassa sen tonne Discordiin ylös ja kohta tuli Väinöltäkin viestiä, että ei vittu, että Peltonen ja Tilkanen niin kuin sai hommia, niin oli se kyllä aikamoinen pommi, että ei niin kuin voi käsittää, että miten saa niin kuin kaiken tämmöisen jälkeen, mutta kyllä siellä vaan niin kuin on toi ilmeisesti saunakulttuuri niin kovaa, että sinne pääsee. Lauri Mikkolallahan oli vähän sama homma, että
sehän veti Kärpissä ihan vihkoon, mutta sai kuitenkin sitten Junnu coachin paikan niin maajoukkueesta, niin en mä tiedä. Joo, mä yritän itse asiassa etsiä sitä Tilkasen name droppia täällä, että miksi mä en löydä sitä. Mutta joo, aikaisemminhan puhuttiin siis siitä, että menee sinne Geneve Servetteen apukoutsiksi, minkä just Konstakin laittoi chattiin. Miten mä oon ihan varma, että mä näin sen Tilkasen täällä, kun sä sanoit, että oliko siitäkin siitä. Mutta tosiaan täällä lukee, että Ville Peltonen korvaa Jussi Tapolan tuossa maajoukkueessa sitten olympialaisessa helmikuussa. Eli joo, jokainen tietää, millä hän menee sinne. Vähän silleen mietityttää aina tommonen, että sulla on mennyt ihan päin persettä kaikki viimeaikaiset jutut, tai niin, no, päävalmentajan hommat ja vielä no ei nyt pureuduta niihin sen enempää, me tiedetään, jotka olemme seuranneet, niin silleen sä saat palkinnoksi siitä niin kuin A-maajoukkojen paikan olympialaisiin. Niin se on niin kuin mulle vähän semmonen, että eikö ketään muuta todellakaan löytynyt apukoutsiksi. Tää se Ville raahata sinnekin mukaan. Ja siinä mitään siis. Muistan, että mä olisin lukenut siis, että olisi ollut joku videocoachihomma, mutta mä nyt en löydä sitä. Joo, no Tilkasesta nyt ei olla varmoja, että joo. Mitä sen kohdalla, mutta eikä siinä mitään. Peltonenhan voi olla, niin kuin, ja uskoisinkin, että voi olla ihan hyvä tämmöisessä niin kuin pirun pikku kätyri roolissa kuin siinä pääjohtajan paikalla, niin, mutta on se silti mun mielestä vähän ihmeellistä, että onko ne 95 natsat sitten niin kovat todellisuudessa. Kyllä vaan on. Joo, Konsta varmasti chattiin meille, että kyllä Tilkanen on videovalmentajana. Niin mä muistin, nyt niin. Mä en näe unta kyllä samoja Tilkasen uutisotsikoista, näin se vaan. ei no ukot niin pahasti, jos silti mennyt tonne päänuppiin. Joo. Lähinnä se nostettiin tähän, että okei, just. Oli oikeasti silleen, että ärsyttävä uutinen. Ja joo, me päätettiin meidän edellinen tai joku toisessa jaksossa siihen, että ei toivotaan Villelle pelkkää hyvää, mutta en mä nyt niinku, se ei tarkoita sitä, että mä niinku, pitäisi ymmärtää tällaisia, että no maajoukkue tekee mitä tekee, siellä on ne Villen kaverit siis siellä. Siis totta kai kaikki tsemppiä, että niinku onnistuvat tehtävässään, mutta ei nyt Herran Jumala. Joo, mennäänkö eteenpäin? Joo, mennään eteenpäin, ei jäädä tähän. Ei. Vähän näihin liittyen sitten näihin edellisiin, niin mihin ovat viime kauden IFK-alaiset sitten lopulta päätyneet tällä hetkellä, ketä eivät meillä jatkaneet, niin sä olit kaunut listaa, ole hyvä. Joo, tänään justiinsa vähän selailin läpi, eli lähdetään liikkeelle. Luke Martin, kaikki varmaan muistaa, ihastuttava hahmo. Örebro SHL:ään, luultavasti ihan samoihin saappaihin kuin oli IFK:ssakin. Ja Ronald Knott, ei ilmeisesti ole tietoa seurasta vielä, eli FA lukee tässä, eli Free Agent. Ja Leo Komarov, sama homma, Free Agent, huhuiltu Pelikanssiin ja Ässiin. Ja Joonas Rask, Kiekko Espooseen, eli ihan kiveheiton päähän menee siihen. Ja sitten Kristian Vesalainen, HPK. Tämä oli vähän yllättävä, koska oli sitä kärppähuhuakin siinä, niin heitä omat kommentit, että mitä ajattelit, kun näit tämän uutisen. No, tuli puskista, mutta toisaalta tämä oli vähän semmoinen, Vesalainen on vähän semmoinen outo lintu tai sellainen poikkeuksellinen yksilö, jopa pelaajanakin niin kuin nykyajan tommoseksi diiva ja näin, niin mulle tuli vähän semmoinen just jälleen kerran, että okei, että ja varmasti ollut sopimustarjouksia. Me puhuttiin siitä, taisi olla edellisessä jaksossa, että tuleeko Vesalaisen ja Olli Jokisen yhteistyö toimimaan. Niin kyllä mä olin muistaakseni ainakin sillä kannalla, että, ja edelleenkin on sitä mieltä, että se ei olisi ollut mikään ideaali sellainen, että onko ollut mahdollisuus jatkaa IFK:ssa? Ehkä, mutta jos Oijilta kysytään, niin en mä tiedä, onko se sille semmoinen, tai niinku, että Vesalainen ei ehkä ole halunnutkaan siihen tilanteeseen.
että tuommoinen paineeton kerho on sitten niin välimalliratkaisu, ja se paikka, missä sä oot joskus onnistunut nuorempana. Kärpissä olisi ollut ihan hirveät odotukset, koska niillä meni viime kausi aivan päin persettä niin kuin oikeasti niin huonosti kuin voi vaan mennä. Puuttuu enää karsinnat. Suhteessa odotuksiin, niin Vesalaisen näköinen ratkaisu sitten kuitenkin, mitään en todellakaan ennakoinut, enkä nähnyt kenenkään muunkaan odottavan tollasta, mutta mulla on fiilis, että Vesalainen tulee onnistumaan kerhossa ja isosti. Mikko Manner pääkoutsi ihan varmasti osaa käsitellä, ja joukkueen ykköstähti, aivan tiedätkö, semmoinen number one guy. Keskiviikkona IFK pelaa, onko KK:ta vastaan nyt eka harkkapeliä, mutta eikö kerho vastaan ollut yksi harkkapeli, niin saa nähdäänkö siinä sitten Vesalainen ensimmäistä kertaa jo. Joo, torstaina on 21. päivä vasta on se IFK HPK, niin katsotaan, nähdäänkö silloin jo. Siellä alkaa olla kuitenkin varmaan aika lailla molemmilla niin kuin mahdollisimman niin kuin liigapainotteiset jengit jalkeilla. Saa nähdä. Kyllä. Mitä siitä Vessi-fani? Joo, Vessi-fani kyllä, mutta no on toi varmaan ihan oikea osoite kuitenkin loppupeleissä, että milloin se sillä Kärpissä pelasi, oliko se 17 ja 18, niin taisipa olla sielläkin Mikko Manneri silloin, oliko valmentajana vai apuvalmentajana, niin siinä voi olla ihan selkeä linkki sitten, että siinä on hyvä, tykkää niin kuin valmentajasta. Niin. Mutta joo, ei mitäänpä tosta sen enempää, että voi olla kyllä aika hyvää ensi kaudella, musta tuntuu. Joo, ja sitten siitä niin jatkoessa kauhistellaan, kattokaa nyt, me ei osata. Katsokaa, Janne Pesonen, minkä takia et? Tällaista. Tämä oli vitu hyvä, koska me puhuttiinkin tästä, että se on sitten ihan... Anteeksi, se aikana unohdin. Puhuttiinkin tästä, että jos ja kun Vesalainen pelaa ensi kaudella hyvän kauden, niin sitä on ihan turha niin kuin jossitella ja voivotella, että miksi se päästettiin menemään, koska siitä ei ole mitään hyötyä niin kuin spekuloida, koska ei me voida tietää niin kuin varmaksi. Niin kuin Väinö tuossa sanoi, että varmasti HPKssa niin kuin ei ihan niin kuin samalla lailla tule raippaa, mitä saattaisi tulla IFKssa. Ja on just vähän semmoinen fiilispelaaja, niin jos onnistut kerhossa, niin tarkoittaako se, että se onnistuu stadissa samalla lailla, niin ei välttämättä. Mutta joo, mennään eteenpäin tästä. Eli Mikke maksoi osteen, sehän me käytiinkin tuossa jo läpi, eli ei vielä ole uutta osoitetta. Sitten Oskari Manninen, Jokerit Mestikseen. Ja sitten oli tämä pikkustintin käynyt Fredrik Granberg, eli Hockey Allsvenskanin Nybro, joka sijoittui viime kaudella 9. No se senkin kaivoit siihen. Joo, sekin piti kaivaa tuosta, että mihin isoihin parrasvaloihin stadista hypätään. Joo, ymmärrän. Einari Luhanka, Pelicans, Juuso Ikonen, Free Agent ja sitten viimeisimpänä Miika Roine, Saklepie Sosnowiec, eli Puolan pääsarjaan. Sijoittui viime kaudella 7. sarjassa, jossa on 9 joukkuetta. Siinäpä se lista olikin. No niin, eli minkälainen tämä suunta on IFKsta, kun lähdetään, niin viime kauden IFKsta. Alaspäinhän se niin on aika jyrkästi. Ei ihan mitään jätkiä ole. Joo. Että tosta nyt voi ton Martinin poimia, että sen nyt poimis varmaan kuka tahansa. Et niin kuin puhuttua, niin jos sä liigassa oot, sut haetaan sitten kotiovelta asti, et jos et saa lähdössä muuten. Näinhän siinä kävi. Joo. Mitä veikkaat Martinin onnistumiseen Örebrossa? On kyllä joku sen suomalaisenkin joukkue. Joo. Voisin veikata, että varmaan joku lähemmäksi puolipinnaa per peli. Mä en usko, että vetää nyt mitään ihan tykkikautta. Kuitenkin tommonen mid-tier jengi ja SHL:ssäkin on se, siellä saat ravata kans aika kovaa.
kaverihan halusi alun perin Sveitsiin, siellä on vielä, niin kuin, vielä kovemmat ravit. Kyllä toi SHL sopii sen puolesta paremmin, mutta Mutta on toi silti jotenkin, mun uskomus 2 vuoden Luke Martinin jälkeen on se, että tämä nyt voi, totta kai jos on reenannut hyvin ja niin kuin oli liigaan ihan hyvä ykkösparin puolustaja kyllä ja tuommoinen ykkösyyveen syöttölauta ja osaa sen ja näin, mutta se jalka ja plus se oma niin kuin yksilönä puolustaminen, niin en tiedä meneekö sitten 2. vai 3. parin pakiksi tonne. Mä katsoin, että viime kaudella Örebrossakin on ollut pari pakkia, jotka ovat tehoilleet. David Quenneville miltei piste per peli, ei nyt ihan, mutta kuitenkin lähemmäs. Ja sitten Philip Berglund ollut sitten toiseksi niitä pisteitä nyt pakki tasan 0,5 ppg ja että molemmat jatkavat, niin Martin näyttäisi ehkä menevän semmoiseen niin kuin 2. parin raitin ukoksi sinne, niin ei epäilytä kiekko niin kuin hommat ollenkaan, kiekkotaidot, mutta just se, että miten se istuu siihen peliin, kun IFK:ssakin tuli kiire oikeasti. Niin. no, joo, ihan hyvä pointti, mutta on siinä toki se, että oli siellä vähän kaikilla muillakin tuntuu olevan kiire, että kun se pelitapa oli mitä oli, niin että sitten jos Örebro, miten siellä niin kuin on se homma toimii, niin ei voi oikein totta kai. sanoa silleen. Mut varmasti tuun niinku seuraamaan niinku Koivistoisenkin ja monen muun tämmöisen lähtien, jotka menee tuohon naapurimaahan, niin tulee seurattua, että miten se homma siellä lähtee sujumaan, niin varmasti tulee. Martin on siinä listalla. Listalta puuttui Roope Taponen Ilves. Tuli meille. Haha, mites tommonen? Mites se oli unohtunut? En tiedä. Oli vaan. Joo. Mitäs me Tapsasta ollaan mieltä? Ei, pelasko se tossa? Oliko se edes penkillä tossa? En muista ainakaan nähneeni kuulleeni nimeä. Kyllä sen varmaan olisi noterannut. Tosi jos se on ollut siellä, niin en mä tiedä. En muista. Joo, siinäpä sitä listaa riittää ja alaspäinhän IFK:sta ollaan viime poikkeukset toki sitten, mutta ne on poikkeuksia toiseen suuntaan. Mitäs tää Skare-keissi nyt sitten, maalivahti? Käydään nyt vaikka kokonaisuuteen. Vesalainen puhuttiin äsken jo, niin mä lähdetään nyt tähän enää Skarekkiin, ja mennään näihin saaliiseen. Niin meillä oli ykkösveska, joka arviolta varmasti tuli tienaamaan myös rahaa tänne, eli siis ei tullut pelaamaan millään leipäpalkalla, veikkaisin. Ja lähtö tuli sitten San Jose Sharksin AHL-joukkueeseen. NHL-unelma elää. Meiltä lähtee veska pois, joka on hommattu ykköseksi, ja me hommataan meille tilalle sitten Kohosen Paavo. Niin, mitä ajatuksia tämmönen, mihin Janne Pesonenkin oli sitten tokassa, että eihän tässä mitään paniikkia, että meillä on 2 hyvää nuorta veskaa ja Niko Hovinen. Joo, ei ole paniikkia, ei. Ootapa, kun mä etin täältä tän. Olen johonkin kirjoittanut vielä listan, voidaan lähteä itse asiassa tästä liikkeelle. Toi Skarekki oli vähän semmonen, se oli vähän niinku semmonen, miksikä ratkaisu, kun sitä sanoisi, että se oli vähän niinku semmonen safetaus jotenkin tuossa kesän loppupuolella. Niin. Mutta sitä ennen, mitä meillä oli mahdollisuutta saada ennen Skarekkia, niin olivat Antti Raanta, Niklas Rubin. Siitä nyt en sano kovin varmaksi, että miten nopeasti se soppari sinne Kärppiin tuli, mutta kuitenkin Christian Helianko, Emil Larmi ja sitten oli tämä Antoine Bibeau. Sitten kun näistä ei mitään kuulunut tosiaan, ja sanottakoon se, että tuo Emil Larmi oli mun tietääkseni aika lähellä kuitenkin, että sieltä päästä niin kuin jopa niin kuin osoitettu kiinnostusta IFK:ta kohtaan, niin mikä siinä sitten meni, mutta sitten tuli tämä Skarek ja tämä oli niin kuin mitä me tästä käytiin silloin läpi. Mä en nyt ihan tarkkaan muista, että ihan silleen. No mä muistan lauseen, että minkä mä taisin sanoa, että
Tää on niinku Roope Taponen eri kuorissa. Niin, no joo, kyllä. Se oli se, ja mä elin niinku siinä semmosessa. Joo, eli lähdettiin vähän niin kuin niistä lähtökohdista, että voi kun onnistuisi Skarek. Niin. Eikä niinkään, että jes, vihdoin mielenrauha, Niin, meillä on nyt ykkösmaalivahti. Mut joo, ehkä toki en mä tiedä. Iiro laittoi chattiin, että välillä tuntuu, että Pessi on joku Kärppien palkkaama agentti. Niin, tää nyt on jo toinen kausi Pesoselle. Ja ensimmäinen niin kuin täyskesä, että se on ollut niin ennestään täällä jo töissä ennen kesää ja näin. Niin, miten voi olla, että niin salmelainen kuin nyt Pesonen aliarvioivat tuota veskariosastoa sillä tavalla, että siihen ei vaan niin kuin panosteta. Miksi muut joukkueet panostavat siihen niin huomattavasti enemmän? Tai niin kuin, no kun sä katsot paperilla, miksi IFKlla ei ole vieläkään, ei ole top 5 veskariosasto, ei ole, no puhumattakaan mistään top 3, ei se voidaan niin kuin unohtaa nyt. Mutta ei ole top 5, että me aletaan oikeasti miettimään, me ollaan siellä bottom 5 silleen, että katsotaan vähän niitä muita joukkueita, joilla on puolta pienemmät budjetit, että pärjääkö IFK niidenkään kanssa maalivahti-osastolla. Totta kai jokainen meistä, nyt ei tarkoitus aliarvoida Niko Hovista, Niko Hovinen on ollut hyvä IFKssa, mutta myös se pitää tiedostaa, että kun eihän Niko Hovinen voi pelaa mitään 45 ottelua, ja saatika, että pysyisi sillä parhaalla mahdollisella tasolla, jos se pelaa sen 30 peliikää, koska myös Hoviselle tulee huonoja iltoja ja niitä, että huomaa, että okei, nyt on väsymystä tai muuten vaan, niin kuin, ei vaan, ukko liikkuu vielä vähemmän kuin normaalisti. Ja nyt meillä on sitten Hovisen rinnalla 2 nuorta jätkää, joihin ilmeisesti pitäisi sitten luottaa, koska meillä ei ole paniikkia ja heissä on potentiaalia. Okei. joo. Mutta mun mielestä maalivahdin paikka ei vaan ole semmoinen tontti, ei missään lajissa, mihin jätetään, niin kuin, jos puhutaan niin kuin suurseurasta tai niin kuin seurasta, jolla on rahaa, sama fudiksessa, että otetaan siihen joku poika kasvamaan. Niin, kyllä sen pojan pitäisi olla jo niin kuin mies ja näyttänyt, että se voi olla se kakkosmies. Mutta nyt sitten nähdään. Kohonen, pakko sanoa tuosta viikonlopusta, että tosi rauhallinen, hyvä peli häneltä tuossa Ipaa vastaan, eikö se ollut maalissa, niin ihan eka visitti just oikeastaan ja voitto vielä siihen viimeisen vai toisen 2 sekunnin vikalla maalilla, niin ihan mukiin menevä suoritus ja eikä mitään siis, mutta just se, että nyt jos me suljetaan vaan semmoinen pois, että jossitellaan, että Kohonen on kuitenkin vasta 22-vuotias veskari, niin on toi aika karuun paikkaan joutuu kyllä, ja Eliakselta ei tiedetä. Ollaan nähty Eliakselta myös ihan hyvää tekemistä, mutta ollaan nähty myös semmoista juniorimaista höntyilyä. Tai ettei vaan niin oikeasti vaan rahkeet vielä riitä. Niin tää on tää MV-paikka, että miten jotkut, muistan kun Petteri Sihvonen sanoi päävalmentajan kohdalle, että älkää valmiiksi menkö fanit, älkää valmiiksi menkö Olli Jokisen taakse, ikään kuin nyt meidän pitää puolustaa Ollia joka asiassa, mitä se sanoo, että jos menisi vaikka huonosti. Niin tässä on vähän sama juttu, että minkä takia veskaria tai urheilutoimenjohtaja pitää puolustaa silloin, kun se homma menee käteen ihan kokonaan. Miksi niin kuin, mä haluaisin kuulla oikeasti, laittakaa chattiin jos teistä, niin kuin, nyt ei ole tarkoitus edelleenkään, sanotaan vielä 3. kerran, dumata Hovista, Eliasta tai Kohosta. Toivotaan, että meillä olisi oikeasti timantit kehittymässä näissä 2. Ei, siis se tiedetään. Veskarin paikka on mysteeri. NHL ja Marc-Andre Fleury meni joskus 18-vuotiaana, oli ihan älyttömän hyvä. Pelasi 20 vuotta siellä, tiedätkö? Mutta kun se on niin harvinaista, että edes niin kuin tässä meidän tasolla Suomessa tulisi tollaisia tuhkimotarinoita. Et ihan out of nowhere joku jokipoikien kasvatti nyt tulee tuolta ja ei onnistu missään niin kuin miesten tasolla ja yhtäkkiä se olisi IFK:ssa ihan helvetin hyvä veska. Toivotaan. Ja toivotaan, että Jokisen kiekko tukee tätä. Mutta sulla oli jotain? Ehdottomasti. Joo, siis
niin Hovinen kuin Kohonenkin niin pelasivat hyvät pelit ja Hovinen on niin kuin mies paikallaan ja otti semmoisia torjuntoja taas tossa, että hyviä torjuntoja otti, mutta sitten kun rankkareille mennään, niin siinä kyllä huomaa, että ei ole niin kuin ihan ehkä se atleettisin kaveri, mutta muuten tosi niin kuin peittävä ja semmoinen rauhallinen ja antaa itseluottamusta jengille, mutta sitten kun lähdetään maratonia tuossa vetämään, niin kun huimaa jo nyt. Ja Kohonenkin, niin totta kai toivotaan, että tulee onnistumaan ja ihan hyvin voi tullakin. Mutta kun tullaan taas tähän, että mennään siihen toivomiseen, niin se on mulla se, että kun mä haluaisin tuossa syksyllä, kun mä ekaan peli, no todennäköisesti Hovinen on siinä maalissa, mutta sitten kun Kohonen, mä katson kokoonpanoja ja näen, että Kohonen on maalissa ja mä räppään sen peli siitä auki, niin mulla ei ole semmoinen fiilis, että voi kun tarttus, vaan olisi semmoinen fiilis, että vitsi, että tuolla on niin muuri maalissa, että voitto on niin nyt jo aika lähellä. Ja niin kuin Pappaskin sanoo, että jääkiekossa on 2 ruutua, mitkä on kaikki kaikessa. Ja se on valmennus ja maalivahti. Et niillä, jos muuten vähän sakkaa se pelitapa, tai ei ole parhaimpia niin hyökkääjiä sun muuta. Jos sulla on valmennus ja maalivahti kunnossa, niin niillä sä voit mennä heittämällä välieriä asti. Se on just näin. Joo, ehkä me ei vaan ymmärretä sitten sitä, että... Ja mun mielestä on vähän, en tiedä voiko tälle, ehkä joskus, tai niin kuin, että voiko näin sanoa tästä asiasta, mutta kyllähän joku ihan hyvä veskari terminäkin on kärsinyt vähän inflaatiota tässä, että jokainen, joka vähänkin tarttuu joskus ja voi voittaa jääkiekkopelin, on jonkun mielestä nykyään ihan hyvä veskari. Kun mulle ne on jotenkin silleen veskarit menee, että sulla on sarjan parhaat, sitten on tosi hyvät, sitten se tulee selvä gäppi ja sitten aletaan puhua jo semmosista OK-veskareista, taposista. Ja sit puhutaan sen jälkeen jo niinku ihan niinku turhista jätkistä, jotka ei ole hyviä ykkösveskareita, jotka on huonoja ykkösveskareita. Niin, joo, sit voi eri asia sanoa, että on ihan hyviä poikia ja voi kehittyä. Mutta olen kuullut tätä ja nähnyt tätä, että ihan hyviä veskareita, bla bla bla. No eihän, mikä sitten joku Rubin on? Onko se niinku maailman paras veskari sitten? No ei sekään kyllä ole. Vähän sitä niinku termistöä muistuttaa. Eikä me Kohosta tässä niinku lähdetä syyttelemään, jos tulee huonoja pelejä, niin se on mun mielestä aika... Enemmän se on odotettua ja toivot, niin. Niin, se on aika raadollista niin lähteä silleen nuorta kaveria, joo, vaikka ei. Totta kai. Niin. Mutta luulisin, että oikein Taponen olisi vähän opettanut jo. Et jos se ei vaan niinku oikeasti lähe, niin miksi se pitää uusia se sama kaava? En tiedä. Toivotaan, että Kohonen olisi hyvä ja Elias yllättäisi vielä enemmän sieltä taustalta. Koska, ja ennen kaikkea, että Niko Hovinen pysyy vielä 1 vuoden kunnossa. Joo. Sitten mennään kesän saaliit, tier list. Eli ihan puhtaasti, tuonne tuli chattiinkin, että no ei voi vielä sanoa, kun ei nähty. Nyt nimenomaan ihan puhtaasti sen perusteella, että mitä me tiedetään kyseistä pelaajista. Ja jos me tiedetään hyvin vähän, niin sitten me tiedetään hyvin vähän ja me arvioidaan sen perusteella, että mikä se hankinnan merkittävyys ja mikä se järki siinä on ollut taustalla. Niin me arvioidaan sitä. Ensimmäisenä mennään toukokuusta eteenpäin. No täällä lukee Niko Hovinen ja Petrus Palmu. Ja asteikko on tosiaan hyvä, keskiverto ja en tajua, jotta pysyy mahdollisimman yksinkertaisena. Niin Niko Hovinen ja Petrus Palmu lienee menee tuohon hyvä kategoria meillä molemmilla. Ei varmaan tarvitse sen enempää avata. Joo, kyllä ne menee tuohon hyvään, että niin, no mitäpä siitä. Petrus Palmu ja ennen kaikkea, kun varmaan kaikki muistaa sen, että mikä se oli viime kaudella jo, minkälainen apu siitä oikeasti oli tuolle jengille. Ja sitten muistetaan vielä se, että kuinka hyvä se oli silloin Olli Jokisen Jukureissa, niin kyllä tässä on aika hyviä viitteitä ilmassa. Kyllä. No sitten Jakub Skarek, no joo. Meni vähän tuohon keskiverto miinukseen ehkä silloin. Ja päättyi miten päättyi. Joo. Kyllä. Sebastian Rebo. No näistä se supertähtihankinta ja parempi kuin hyvä.
Totta kai loukkaantuneena tällä hetkellä. Nyt vielä oikeasti, nyt jos koskaan, niin kuin oikeasti, nyt jos koskaan joku että jos Pakarinen jopa vähän yllätti viime kaudella, veti sen älyttömän tykkikauden, niin nyt niin kuin Repo olisi semmoinen alati vaarallinen 30+30, että semmoinen supertähtilaituri, morjes. Mutta edellyttää, että ukko olisi kunnossa ekasta pelistä ja näin. Ja ykkös-YVllä, niin siis Villen aikana sitä YVtä ei saatu oikein koskaan toimimaan. Nyt jos OJ kaverinen olisi ymmärtänyt vaikka sen, miten merkittävää asia tuo erikoistilanne pelaaminen on, niin olisi ihan kiva juttu. Ja jos ovat ymmärtäneet ja se pelaaja, se ei ole pelkästään sitä, että Lehterellä näyttää flappitaulu, että hei vedä, niin Repossa voi lepää kyllä oikeasti tosi kova tykkikausi. Mä ennustan. Voi vitsi, kun nyt olisi kerrankin semmoinen, tiedätkö, että eikä että vuoden 2 päästä voivotella, että no, meni vähän miten meni. Mutta kova fiilis. Niin, tuossa heinäkuun puolilta väliltähän tuli vähän jotain infoa siitä, että Sebu olisi vähän niin kuin ollut huonossa hapeessa sen kävelemisen suhteen, että oli kuulemma vähän kinkannut tai nilkuttanut tai miten se nyt sanookaan, niin toivottavasti kauteen lähettäessä tai sitten siitä hyvinkin nopeata, niin olisi pelikunnossa sitten, että ehdottomasti tuohon hyvään kategoriaan menee ja sen ylikin, jos riittäisi kategoriat. Niin. Kyllä. No sitten 4. Paavo Kohonen ja Arttu Kärki, taisi olla Kärjellä se 2 kuukauden tryout. Eli no Kohosesta puhuttiin jo, jätetään se kokonaan niin kuin puhumatta tässä, mutta sitten Arttu Kärki, pelaaja, joka ei päässyt Sien pelaavaan kokoonpanoon enää viime vuonna. Eli tämmöinen kiekollinen pakki. Tulee mieleen ehkä vähän tämmöinen Ode Salin, jos haluaa vertaa. Ehkä, niin kuin, jos ei tiedä tapauksesta mitään, niin että taitoa on. Ja toinen itse asiassa, joka mulle tuli myös mieleen, niin kuin heti hankintahetkellä oli Petteri Nurmi, joka pelasi surullisen kuuluiset 2 ottelua IFK:ssa. Niin, ja oli sen jälkeen poissa toistaiseksi, ikinä ei selvinnyt tämäkään keissi. Ja missä muuten on tällä hetkellä Petteri Nurmi? Onko missään? Veikkaisin, että free agent. Ei ole missään, kyllä vaan. Niin, että vähän tämmönen Kohosesta, mä annan tämmöisen keskiverron tähän, että ihan ok nuoria ja onnistuessaan. No mä laittaisin ton Kohosen niin kuin tuohon en tajua kategoriaan, mutta just nimenomaan silleen, että se ei ole niin kuin Kohosta kohtaan mitään, vaan se, että en niin kuin niin, että odotuksia, että jos odotetaan ykkösveskahankintaa, niin sittenhän se on ehdottomasti en tajua. Kyllä joo, se on niin kuin, no oikeastaan joo, kyllä se ehkä nojaa sinne enemmän. Mä mietin just sitä potentiaalia tässä ja enemmän ja sitä, että jos se nyt ei olisi kuitenkaan se IFK:n tandemin toinen osapuoli, 30 peliä. Mut joo. Niin. Halvallahan tässä nyt halutaan mennä, se nyt on ihan selvää kaikille. Se on selvä. Tää Kärjen tryouttikin. Oliko tällä Niin. Jaa, tälläkin oli tryoutit. Joo. Mistä se kieli sitten, että tonne otetaan aika paljon ukkoja reenileirille, vähän niin kuin varmaan peliaikaa ja tiedetty ehkä tää Melartin ja Sundin loukit, että meillä puuttuu vähintään 2 pakkia. Meiltä puuttuu itse asiassa entuudestaan myös Martinin. No ei kai. Ei ole näkynyt. Ei. Saapa nähdä. Joo. Joo, Arttu Kärki on loukkaantuneiden listalla. Jokinen. Elikkä, no niin, vähän tuommoista, että tuodaan lihamyllyyn lihaa ja kilpailua ja reenit sujuu sun muuta. Ja jos sattuisi olemaan niin kuin, ottamaan sitä kiekollista roolia ja onnistumaan, niin sitten voitaisiin jatkaa sopimusta. Mutta hyvin tämmöinen. Niin, kyllähän sielläkin varmaan potentiaalia kuitenkin on jos niin kuin ehjänä ja kaikkea ja silleen tähdet kohdillaan, niin heitetäänkö me tuo niin kuin johonkin tuohon keskivertoon ja en tajua niin kuin välimaastoon. Kyllä mä sanon, että toi on niin kuin keskivertoa, kun miettii, että kyseessä on kuitenkin Vegasin 3. kierroksen varaus tuolta 2-3 kesältä. Hyvät mitat löytyy
on onnistunut Suomessa A-junioritten tasolla, sitten OHL:ssä käynyt vetää hyvän kauden, 45 pistettä, 21 maalia, 59 peliä Greyhoundsissa ja ollut tuossa Majuringissa mukana, niin kyllä tämmöinen kaveri onnistuessaan, ja Nikke Nykyrikin on loukkaantuneen tällä hetkellä vielä, eli siellä on niinku aikamoinen porukka pois pakistosta, että noit Junnu jo ennestään ollut Kiviharju, Nykyri ja Jalasti, ja nyt sä tuot siihen vielä Arttu Kärjen, niin jo alkaahan siinä olemaan. Ja no, en tiedä. Keskiverto. Ei lähdetä sen enempää lässyttää, kun ei ole kundia nähtykään, mutta potentiaalia on tässäkin kaverissa ja halvalla mennään. No niin, ja sitten viimeisenä. Markus Komuls. 2 S:llä tuo Markus. Hieno nimi ainakin. Joo. Mä nyt sit näin tätä jätkää tuossa jäällä ja onhan tää tämmönen Granberg-tyylinen kaveri ihan selvästi. Latvian maajoukko oli ensimmäisenä otsikoissa, mutta kun Latvian majussa pelaa Tanskan liigan kavereita ja mestispelaajia, niin se nyt ei silleen, että haettiinko tässä jotain, tiedätkö, jos vähän niin kuin tää Kosas oli, että tuli Norjan majusta hirveä työmoraali ja periksi antamaton jätkä ja olikin oikeasti hyvä täytemies sinne 7-8 pakiksi, niin vähän samaa läppä, kun oli Marttinin numerolla varustettu ja Raitin mies, niin ei mitään samaa. Jotenkin tottunut siihen kakkoseen, että okei, tuolla se on. Sitten sä katsot silleen, okei. Tosi mitään sanomaton, huono ensiesiintyminen IFK-paidassa, ja oliko Komulsillakin taas olla tryoutti? Tryoutti oli joo, ja totta kai niin kuin eihän tuossa pari peliä niin kuin nähty, niin vaatii totta kai niin kuin aikaa, että sopeutuu tommoseen, ja varsinkin kun Jokisella oli nyt tämmöinen niin kuin ihan ultimaattinen, voitaisiko sanoa melkein ajokoirakiekko siellä niin kuin päällä, niin se oli just sen näköistä, mitä oli sanonut. Joo. Mut joo, tosta Komulsista... Voisin veikata. Joo, Komulsista pakko sanoa sen verran niin kuin nimenä, kun menin katsomaan, että kuka. Ja heti tuli mieleen, että okei, joku tämmönen Euroopan jyrä. Ja katsotaan, niin sitten sä katsot, että okei, se ei tehnyt pisteitä oikeastaan missään. Paitsi jossain ihan, niin kuin, tiedätkö, naperosharjassa jossain. Mennään johonkin ihan jostain ECHL:stä vielä alaspäin tai näin. Niin. Ja yliopistossa 4 vuotta tuolla. Ihan puhas tommonen 6-7 pakki. Latvian majussa. ECHL:ssä 48 peliä yhtenä kautena, 7 pinnaa, että just, että ei se tule pisteitä tekee, eikä se tunneta siitä, mutta sitten pitäisi osata puolustaa, jos mielellään niin kuin nykyaikana, jos sä oot tommonen puolustava pakki, niin sun pitäisi osaa luistella. Mun mielestä se ei ole hyvä luistelemaankaan, sen näkee heti. Vertaan tätä siksi näin radikaalisti, koska Luke Martinista näki heti, että meillä oli pelaaja, niin kuin jääkiekon pelaaja, kun Martinin näin ensimmäistä kertaa. Mulle jäi heti siitä hyvä fiilis, niin tää on niin kuin päinvastainen. Voi olla karu tuomio lyhyen otannan jälkeen, mutta paska mikä paska. Sori, ei kiinnosta. Joo, mun oma veikkaus on se, että nähdään kaverilta tryoutti loppuun asti, mutta sitten sanotaan kiitokset ja näkemiin, kunnes tulee näitä omia loukkaantuneita sitten tuohon. Niin. En tajua. En tajua, kyllä. Mutta sitten keskiarvo näille hankinnoille, niin mä katselin, että kyllä se kuitenkin on keskiverto plussaa. Et siellä on kuitenkin Hovinen, Palmu, Repo hyviä, Skarek vähän siinä välissä, joo, ois ollut. No meni ohi. Sitten Paavo Kohonen. No se on vähän Skarekin tontili, en taju, joo, Arttu Kärki keskiverto Komuls, en taju, että pari ihan tuommoista niin suhteessa, mitä pitäisi sainata, niin ihan suorastaan aliarvoisia hankintoja siihen nähden, mutta sitten myös muutama hyvä sopimus. Mut enemmänkin mä keskittyisin siihen, että tästähän puuttuu niinku nyt niitä sopimuksia, tai niinku tästä puuttuu oikeasti 3 pelaajaa. Totta kai sä voit katsoa, että kyllähän IFK saa joukkueen kasaan tosta, että ne saa 8 pakkia ja ne saa niinku, hyökkäyksen kasaan, mutta entä jos sieltä loukkaantuu 2-3 jätkää, niin kyllä se on Jere Somervuori ja kumppanit saman tien jäällä. Se kilpailu hyökkäjien kesken niin kuin menee nyt ihan tällä hetkellä niin, että siellä on 3 ketjullista
ehkä neljä ketjullista just ja just liigastatuksen pelaajia, ja sitten tullaan heti junnuihin. Toki OJ, ja mitä nyt nähtiin noita junnuja, mistä otetaan kohta vähän lisää, niin no itse asiassa mennään suoraan niihin Tampere Cupin peleihin, niin junnut veti tosi hyvin. Ja oli ilo nähdä Valtteri Piironen ja Jere Somervuoden ihan ensimmäisenä pakko sanoa Jalasti. Näytti, että Jalastista oli tullut mies kesän aikana, en mä tiedä. Näytti niin kuin, siis ei ollut enää vähän semmoinen arka, ja mulle ainakin, en mä tiedä, mä oon viime kauden jäljiltä Jalasti-fani, ja mitä, en tiedä onko tämmönen, jos on sylkykuppi pelaajia, niin mulla on toi Jalasti lippis ja tyylisesti, että kuulun fanikerhoon, mutta tykkäsin. Aatu Kairalainen teki pari maalia, hyvä luistelee, mutta ei mikään muuten ihmeellistä, mutta toi Valtteri Piironen oli mulle ehkä se isoin, mikä jäi mieleen. Ja yhtä lailla kun jäi mieleen toi Lauri Sinivuori, niin jopa pettymys silleen suhteessa, että on niin kuin tehnyt pisteitä ja sitten ei oikein näkynyt. Näki, että tietää teoriassa sai kiekon, että mitä sillä pitäisi nyt tehdä, että ei ollut vieras asia kyllä. Mutta ekat pelit edelleen korostetaan totta kai, mutta mitenkään muuta. Joo, kyllä. Kyllähän nämä junnut ihastutti tässä Tampere Cupissa ehdottomasti. Ja meikältäkin löytyy Jalasti bokserit jalasta. Ja se oli, kun viime kaudella näki sitä, mitä se nyt pääsi pelailemaan silloin tällöin jossakin kolmospakkiparissa, niin silloin jo tuli semmoinen, että hei, tossa on muuten, että tossa on potentiaalia. Ja siis semmoinen, niin kuin, vähän jäi sen nykyrin varjoon sitten siinä, kun ei päässyt enää pelailemaan, mutta nyt kun oli taas tonttia enemmän, niin tuli semmoinen, että ei vitsi, että toikin on tuolla muhimassa, niin kyllä tämä junnutilanne on ihan hyvä mun mielestä kaikin puolin. Et siihen kun lyödään vielä Appelundellia ja tosiaan se nykyri tulee sieltä loukista ja näin, niin pääsevät sitten syömään näiden pappojen pelipaikkoja, vai miten se Jokinen sanoi. Kyllä. Tässä oli jatko ja haastelu liittyen tuohon ekaan peliin. Olli Jokinen näki HFK:n kauden avausottelussa merkkejä identiteetistä. Meillä on fiksuja pelaajia, niin tämmöisen olen nostanut tuosta ylös, kun nopeasti. Hetkinen tossa. Haluamme olla aktiivinen ja energinen joukkue, joka pystyy puolustamaan lähtökohtaisesti paljon etuperin. Viesti pelaajille on, että jos ikinä tarvitsee miettiä, menetkö vai et, valitse, että menet. Haluamme nyt nopeuttaa tätä hommaa. Ensimmäisten 2 viikon aikana emme ole tehneet mitään muuta kuin nopeuttaneet toimintaa. Kaiken pitää tapahtua nopeammin. Odottelu ja miettiminen pois. Niin. Mä oon niin lyhyesti kiteytän nyt tämän viikonlopun niin, tai nämä matsit niin, että on ilo nähdä, että ekat pelit, harkkapelit, missä on niinku pari kourallista junnuja mukana. Hirveä into päällä ja sieltä se Valtteri Piironen, jätkät käy taklaa, Jalasti vetää kun levyyksi tulee mylly. Tällaisia, ja suoraviivaisuutta, mennään alueelle, vetopaikka, vedetään, mennään, hei jätkät, annetaan palaa. Ja se mitä OJ puhuu, ja se peli näyttää siltä. Ei puhuta mistään saatana vereslihasta tai tiedätkö, että haetaan vähän ja kaikki hakee tässä vaiheessa, mutta että kun yksi haki vielä 3 vuoden jälkeenkin, niin siihen on helppo niin kuin kiteyttää nämä pari pelit. Ei lähdetä tekemään mitään analyysejä sen enempää, mutta oli kiva katsoa molemmat matsit. Tässä pelissä nukahdin, jossa oliko tokalla erätaulaa, palasin siihen viimeiseen 10 sitten. Ja Ilves-pelistäkin missasin 1 erän, mutta tosi positiivinen niin kuin startti. Ja vielä voitto siihen loppuun, Pakarisen loppumallu. Joo, Pakarinen on kunnostautunut näillä viime hetken maaleilla. Kaikki varmaan muistaa se viime keväältä sen Kärpät peliin, kun se Joo. oli niitä sattumia siinä. Kyllä. Mä nostan tämän lopun vielä, mihin tämä haastelu päättyy.
Kehitämme pelaajia ja harjoittelua. Autamme ja opetamme. Yritämme iskostaa harjoittelussa ja peleissä sen, että pelaajat pystyvät toimimaan selkärangasta ja että pelisysteemi on automaatio. Se on valmentajien tehtävä. Jos sitä ei pysty tekemään, tulee peliin viivettä. Sen me haluamme täysin pois ja se vaatii päivittäistä työtä. Täytyy pysyä opetussuunnitelmassa, jonka olemme tehneet, kertoi Jokin. Kyllä tämä on kuin yö ja päivä niin kuin tämä teksti, mitä tässä niin kuin on. Ja sitten niin kuin se käytäntö vielä siihen, että okei, tässä niin kuin oikeasti mennään, eikä meinata. Mahtavaa. Niin, ja kun ennen ollaan puhuttu niin kuin pelitavallisista asioista niin kuin sillä lailla, että oikeanlaista viisautta, niin siinä jää katsojalle aika lailla niin kuin sitä mietintämyssyä sitten päähän, että mitähän tämä niin kuin tarkoittaa. Siis noissa harkkapeleissä, niin kyllähän se varmaan niin kuin halutaan vetää vähän överiksi tavallaan se homma, että se nimenomaan jää sinne selkärankaan. Näin niin kuuluu tehdä. Niin on helpompi sitten kauan aikana. Ei ehkä niin kovasti, mitä tuossa mentiin, että siellä niin kuin junnut lähti polkeen välillä alitaakse karvaamaan ja mulla vaan niin siis niin päässä toimaan kuvittelee, että OJ huutaa sieltä, että hakkaa päälle ja niin kuin kauhean semmoinen härdeli menossa siellä, mutta ehkä vähän rauhoittuu tosta, mutta tämän tyyppistä varmasti ollaan näkemässä. Joo. Helpompi antaa aluksi poikien pelaa ja sitten lähteä fiksailemaan, eikä silleen, että mennään vähän pikkuhiljaa ja lähdetään niin kuin mikromanageroimaan jokaista asiaa, mitä sä teet siellä, vaan sulle sanotaan, että mene ja tee ja kaveri mukaan. Just näin. Chatissa kysytään, että Aleksi Matin Mikko olisi lähdössä Tapparasta, huolistaisiinko me, niin ei ehkä sen profiilin pakki, mitä IFK tällä hetkellä tarvitsisi. Vaikka Tapparan ja Ilveksen farmi ollaankin, niin tätä on nyt vähän happea. Täällä chatissa tulee, että Matin Mikko 100 sadasta, jos Tappara antaa mennä, todellakin huolisin. Eli chatissa kundit ovat, mutta mä itse mietin sitä, että jos nyt mietitään tuo meidän puolustus, ja jälleen kerran, mikäli Sund kestää vain pelata, niin ja Lindbom, hei, otetaan vielä noista peleistä, yksilöistä, täältä ihan hyvä chatti osallistuu. Peleistä se niin kuin yksilöistä, että jos nyt katsottiin tuota peli-ilmettä, että se oli just sitä, mitä me toivottiinkin ja näin, niin yksilönostoja, niin kuin junnut, pääsääntöisesti tosi hyviä. Sitten nämä ihan tuoreimmat nostot, en olisi laittanut nimiä ylös, niin no syystäkin. Mutta Jere Somervuori, Valtteri Piironen, Aatu Karjalainen, Bruno Jalasti junnuista ehkä siinä kärjessä ja Kohoselta niin kuin hyvä peli Pipaa vastaan. Mites Piotr Koditek? Sä jotenkin hauskasti muotoilit sen. Mitenkäs se meni? Muistit sä? Niin, tässä on semmoinen pelaaja, että mitenhän mä sanoisin, että annetaan kaikille niin kuin uusi mahis. Tässä on semmoinen kaveri, kun muistaa sen viime kauan pelikiellonkin ja kaikki ne potkimiset ja sekoilut ja kaikki niin tämmöistä. Vähän tämmöinen ala-arvoinen käytös ja sitten pelilliset suorituksetkaan ei ollut oikein niin kuin sillä tasolla, mitä ootti. Niin tuossa harkkapeleissä niin kahto tätä kaveria koko ajan vähän semmoisella niin kuin siristi silmiä ja sivusilmillä kahto, että Piotr. Mut eiköhän tääkin, uskoisin, että parantaa kyllä. Niin, tuli heti siinä S-pelissä, kun Koditek otti joku hyökkäyspään. Ihan... Niin oli se jäähy, niin, siis se oli oikeasti, heti tyyli kun mä mietin ekan kerran Koditekia koko pelissä, mä mietin, että no niin, tossa se nyt menee. Sitten joku 2 sekuntia siitä, kampitus jäähy ylhäällä. Ai, tuli heti sellainen, että ei ole totta. Että sä aloitat tolla, just kun mä mietin, että annetaanko tässä niinku uusi mahis, ja oot sä meidän oikeasti kakkosentteri vai näin? Kyllä. Hänen pitää parantaa ehdottomasti, jotta IFK:lle löytyy sitä kakkosketjua. Että no, jotenkin mä Koditek vähän niin kuin, että ja OJ, niin mä näen, että tossa olisi hedelmällisyyttä. Siinä olisi sellaista, että nyt mä nähdään se plus 40 pisteen vahva kausi Koditekilta. Lähdetään nyt siitä, ei lähdetä liikaa maalalle pirui.
No siis mulla on oikeasti sydämessäni tommonen fiilis. Tulee pelaamaan paljon paremmin. Siitä lähetään. Mutta sitten eka hölmöili jossain eka slumpis, kun jengille ei oikein suju. Voi helvetti, jos se lähtee toistaan, mutta ei se nyt mennä eteenpäin. Sitten mä laitoin tän tänään aamulla tänne ylös, eli tällä kaudella meitä tulee panuttamaan. Jepu nosti viime vuonna meille esiin tätä Jasua, ja Jasun pelipaita oli tilauksessa, minkä sitten peruit onneksi, kun ei mestaruuskeväättä nähnyt, niin mulla olisi nyt vähän tämmönen mieho tässä, että kukaan ei, no en mä tiedä kukaan ei tykkää, mutta sanotaanko, että tuolla on ihmisiä, jotka eivät tykkää, ja mieho ei ole toimittanut sitä tasasta hyvää miehoa. Niin kuin en koe, että hän olisi vetänyt hyvin tässä nyt IFK:ssa vielä. Ei sillä tossa ollut helppoa. Mä oon vähän eri mieltä. Tässä on vähän niin kuin tämmöiset reverse-koditekit, että jos oli koko kausi veettiin vähän rimaa-alta, niin miehellä oli sitä samaa syksyllä ja siinä alkutalvesta, mutta sitten oliko tämä, kun löytyi tämä kolmoskenttä, vai mikä tämä oli, Mieho, Lundell ja mä näin, niin oliko pelasi kyllä, oliko somppia, mutta tuntaisiko miehokin, mutta kuitenkin niin loppukaudesta alkoi näkymään semmoisia viitteitä jo, että siinä roolissa, missä on, niin alkoi pinnojakin tulla vähän ja oli niinku semmoista ihan mallikasta peliä, niin ei tarvinnut murista enää ainakaan omalla kohdalla niin paljon kuin kahto tätä. Joo, sitä myös tarkoitinkin, että se tasaisuus siihen, että kun se perustaso säilyisi, että ei miehon kaltaiselle veteraanille se ei voi olla sitä, että välillä näyttää siltä, kun ei kiinnostaisi, me taklaa, oot jäissä, sen jälkeen tänään taklaa uudestaan, ei kiinnosta. Niin kuin, että sä oot vaan semmoinen harmaa luistelija siellä jäällä, kun pystyy parempaan. Niin sitä mä tarkoitan, että tänä vuonna, että jos mieho olisi alusta asti kondiksessa, niin pystyisi liidaamaan semmoista 3-4 sitä bottom-osastoa siellä, tai no ehkä erityisesti sitä nelosketjua. Jep. Ja erityisesti tällä syvyydellä, mikä IFK:lla on tuolla pohjaketjussa, kun sinne ei ole edes heittää sitä muulia enää, niin ja junnut on oikeasti heti siinä niin kuin tulossa, niin tällä syvyydellä olisi syytäkin, että miehon kaltainen pelaaja olisi niin kuin semmoinen varma, luotettava sotaratsu. Ja alivoimat jeesaamassa, ettei Lehterän tarvitse siellä olla ja näin. Mutta joo, sitten Mäkiaho jatko viime kaudesta mun mielestä, ei voi niin taas 2 peliä joo. Mutta kunhan nyt pysyisi kondiksessa tämäkin kundi, että viime kausi alkoi loukilla ja parans loppua kohen sitten välillä sellaisia pelejä, että jengi ihmettelee, että mitä tää äijä tekee täällä. Ja nyt sitten ennestään tutun coachin kanssa pääsee kokeilemaan vielä. Niin. Ja ikääkin on nyt silleen, että ei puhuta enää Mäkiahon kohdalla siitä, että joo 20V Koltiainen vaan alkaa lähestymään miehen ikääkin kohta. No ensi vuonna 25 mittariin. Ja liigapelejä alkaa olemaan nyt 3 kauden edestä alla, niin 3 täyden kauden edestä, niin nyt pitäisi niinku alkaa oikeasti löytyä se tasaisuus myös Mäkiaholla. Ja Mäkiahollakin löytyy ne just kädet, pääsi yrittää rankkariikin tossa ja näin, niin potentiaalia on, mutta se, että sä olisit enemmän kuin semmoinen harmaa 2 suunnan välillä väläyttelijä, niin me nyt tarvitaan Mäkiahotkin enemmän, koska tuo laiturisyvyys on mikä on. Et jos me ollaan tervet niin kuin avosylin ottamassa vastaan Iikka Kangasniemeä, niin se kertoo siitä, että Mäkiahon kaltaisen pelaajan pitäisi sitten step uppaa aika isosti kyllä. Mutta piste ennätys viime vuonna. Jatka vaan. Jep. Sekin on ihan täysin mahdollista, että Mäkiaho tulee kans parantamaan roimasti. Oliko silloin, nyt heitä ihan hatusta, mutta oliko silloin kans Jukureissa, kun Jokinen oli? Oli. Joo. Niin. Uudet systeemit hänelläkin tässä ja jalat löytyy, kädet löytyy ja ihan siis siitähän on tullut meidän niin kuin rankkarispesialisti. Että, no viimeisin rankkari nyt epäonnistui, mutta muuten niin aika kovalla prosentilla veivaa niin kuin pilkkuja häkkiin. Ja vähän jotenkin tuntuu, että tiedätkö, kun sais
pienen palan niin kuin lehterää aivoista. Sitten voisi olla aika hyvä pelaaja. Tuntuu vähän, että menee välillä vähän laput silmillä siellä, eikä niin kuin puuttuu vähän semmoista peliälyä sun muuta, mutta taidot on kaverilla. Kyllä. Ojin projektiin, ole hyvä. No sitten 2 viikon Seppälä oli kiva nähdä. Oikeasti juteltiin siitä S-pelissä, että itse, että kyllä oli pitkästä aikaa kiva nähdä, kun Jesse Seppälä menee siellä selkämyyryssä ja ihan täysiä. Ja varmaan hirveä näytö haluaa oikeasti urasta yksi vuosi kokonaan sivuun tossa ja aina vaan ilmeisen vaikea loukkaantuminen oli, kun se oli jostain lokakuusta asti se 2 viikkoa kerrallaan ja aina vaan uusiksi. 31 peliä pelasi viime kaudella. Ja nyt noita ukkoja on vähän, no aika reilustikin vähemmän siinä niin kuin edessä kautta rinnalla. Ei ole Joonas Raskia, ei ole Leo Komarovia, ei ole Mikke Osteen ja muutama mainitakseni. Niin, ja Jesse Seppälälläkin niin, kuin myös Mäkiaho, niin enää ei puhuta mistään ihan junnusta kuitenkaan. Ja liigavuosia on nyt takana se jokunen 3. Niin toivottavasti OJ saisi hänestäkin kaikki irti, koska vitsi, mulla on heti silloin, kun Seppälä tuli kuvioon, että ei se pitää pistetä tehnyt silloinkaan, eikä varmaan kotu koskaan tekeekään, mutta se yrittelijäisyys ja se työmoraali ja se, että sä oot kuitenkin aika lailla oikeassa paikassa siihen sun 12 minuutin rooliin nähdään aina, sä et hölmöillä, sä et ota tyhmiä jäähyjä, niin kyllä mä nyt ootan, että Seppälä ottaa sen 1 stepin enemmän tästä ja pystyisi vaikka breikkaa joku 15 pinnaa, tiekko, ja oikeasti ja alivoimalla olisi hyvä lisä sinne. Ja näin. Joo, olihan se jo pari vuotta sitten. Pari vuotta sitten jo tuli näitä väläyksiä siitä, että herras tunttasi niin kuin välillä missäkin keskellä pelasi välillä ja välillä laajassa sun muuta, niin tuli semmoisia, että hyviä väläyksiä niin kuin sieltä. Ja sitten kun ei ollut pitkään aikaan kaveria nähnyt, enkä pistänyt merkille sen tarkemmin, että oli niin kuin edes pelaamassa tässä, niin joku maalieessa oli joku tilanne ja sitten selostaja vaan sanoi, että Jesse Seppälä. Ja sitten kummaltakin tuli viesti melkein samaan aikaan, että hei vittu, Jesse Seppälä on tuolla. Onpa muuten hieno nähdä, niin joo, ehdottomasti siis jengin niin kuin heittämällä nopeampia kavereita ja just tämä pelisysteemi, uudet systeemit, uudet kujeet, niin toivotaan, että olisi niin kuin niin, jos joku Jasu saa niin pelaa siinä, en tiedä, tai niin kuin 4 keskellä, mutta mietin jotain, että nyt olisi oikeasti Seppälä otettavissa semmoinen, että se 4 se vasen laita. Sulla on Hartikainen siinä, sulla on Jasu siinä, sulla on Mieho, sitten tyyliin Lundell, jos ei Lundell löydä itseänsä 3 ekasta, että just mikä pitäisi olla se juttu hänelle, niin kyllä nyt, niin kuin, jos ei Seppälä nyt niin lähde, niin sitten ei muuta kuin terve mennä kanssa johonkin Romanian tai Puolan liikaa suorilta käsiin. Tuolla luistelulla kyllä löytyy ihan varmasti, tekee kiekkuuran. Ei siinä, mutta nyt on niinku se kausi, kun pitäisi näyttää. Sitten mulle tuli toinen Seppälä mieleen, Niko Seppälä, meitä ihastattunut puolustaja, Juntta, niin jatkaa Sparta Prahassa ja saa sitten nähdä, että veikkaisin, että on siellä semmoinen kolmosparin puolustava puolustaja ja niin että olisiko irrotettavissa kenties tuonne ensi kauden puolelle, en tiedä, mutta mä haluaisin Niko Seppälän mahdollisen. Mä haluaisin niin nähdä sitä lisää IFK-paidassa. Mietin Olli Jokisen IFK ja Niko Seppälä, hei. Nähtäisikö vähän taklauksia tai vähän niin kuin painiotteita? Voi olla, että nähtäisi. Voi olla, että nähtäisi myös hänen kiekollista taitoa enemmän kuin, koska hän olisi oikeasti siinä Villen surkeassa perkeleen puolustus vitsissä, mikä se oli, niin Niko Seppälä pystyi nousemaan siinä ajoittain. Ei nyt johtavaksi pelaajaksi, mutta pystyi olemaan hyvä. Niin mieti siihen se hyvä tämmöinen Olli Jokisen kiekko. Ja sitten siihen vielä, että Seppälä on nähnyt vähän maailmaa tässä välissä. Niin yksi ehdottomia toivomuksia tuonne, mikä tämä nyt on, paluumuuttaja-osastolla, jos ei ulkomailla pysy. Joo, mä en ollut kuullutkaan, että jatkaa tosiaan Sparta Prahassa, mutta on se viime kaudella veti suurimmaksi osaksi, tai pelasikin pelkästään seiskapakkina siellä, ja voi olla nytkin, että kutos seiskapakin roolia, mutta silti, että se on niin kuin Sparta Praha, niin kuin puhutaan ihan Euroopan, mitä näitä nyt on, Sparta Praha,
Zurich Lions, Eisbären Berlin. Siinä on varmaan niin kuin Euroopan 3 kovinta joukkuetta, niin on aika kovaa valuuttaa, että sä saat sinne niin kuin jatkosopimuksen kirjoitettua. Sarjan ykkösjengi. Ja just mieti se Seppälä, kun IFK:skin nähtiin niitä treenivideoita ja haastelut pelin jälkeen, että mikä sen tyyli on ja kaverit sanoo, että se on ihan elukka. Niin kyllä tollaiselle ukolle nähdään arvoa tuolla. Tämä on niin kuin, just joku tulee mieleen kuin James Milner, että se jossain puulissa, että Klopp sanoo susta, että sä oot niin kuin, tämän jengin kovakuntoisin pelaaja. Okei, Milner osasi pelaa, totta kai niin kuin Seppäläkin osaa pelata, mutta että kyllä sellaisille ukoille, jotka näyttää eteen ja tiedätkö, näyttää, että nyt jätkät oikeasti ekana reeneissä näin, niin, ja hirveässä tikkarissa, niin kyllä niille vaan löytyy käyttöä tuolla niin kuin ihan huipullakin. Toivottavasti myös IFK:ssa jatkossa. Niin. Mitäs meillä vielä? Onko meillä sitten tuo kokoonpano ja niin mä mietin, että lähdetäänkö vielä hahmottelemaan niitä tässä, että tässä nyt on harkkakauttakin jäljellä semmonen kuukauden päivät, niin voidaan varmaan ehkä jättää sitä. Mä etin sen tarkoituksella pois tästä. Mä laitoin sen vaan tuohon viestiksi, mutta mä etin sen tuosta kässäristä pois sen takia, että saadaan tämmönen tiivis tunnin paketti, johon me ollaan tunninkin yli, en ole kattonut vähän aikaa. Niin. No, voitaisiin varmaan sen verran sanoa vielä tuosta, että ainakin mun mielestä joukkue riittää tälläkin hetkellä niin kuin paperilla. Tullaan just siihen, että IFK:lle niin tuttuun tapaan varmasti niitä loukkaantumisia tulee ensi kaudellakin, niin sen leveyden puolesta niin huolestuttaa kyllä, mutta jos nyt maalaillaan semmoinen ruusunen maisema, että kaikki pysyisi ehjänä, niin rosteri riittää. Mutta se veska oli vaan semmoinen, että sen mä haluaisin, mutta muuten rosteri riittää. Kyllä vaan, olen samoilla linjoilla. Siellä on monta hyvää laituria, siellä on hyviä junioreita paljon. Sentterit nyt, no joo, se on aika raskas kalusto siihen. Lehterä, Koditek, siis Somppi. On paljon hyviä nimiä oikeasti ja niin kuin puhuttiin, niin tullaan siihen, että mikä se upside on vielä joillakin pelaajalla, niin kuin Mäkiaho, Koditek, Somppi, Tundel. Kun ne ottaa vielä stepiä ylöspäin, niin kyllä voidaan ihan hyvin allekirjoittaa se Jokisen lause, että ketään me tänne tarvitaan. Niinpä. Kyllä mä oon kanssa sillä linjalla, että pakistossakin on nimiä ihan riittävästi silleen, että jos katsotaan ylhäältä alaspäin Sund, mutta me tiedetään Sund pelaa sen 40 peliä, ja playereissa kun kausi on pitkään näin ja pelaa 25 minaa koko ajan, niin ei se ole kunnossa playereissa. Se pelaa sitten vähän niin kuin risana tai näin, tai ei ollenkaan. Sulla on Sund, Larsen on ollut ihan, näytti vähän tönköltä noissa harkkapeleissä, en tiedä, mutta ei mitään hälyttävää. Petteri Lindbom tekee paluun. Lindbom näytti jääkiekkoilalta sitä yhtä vaihtoa erän loppua lukuun ottamatta, missä oli ihan niin kuin peura ajovaloissa. Mutta joo, alkaa varmaan jalka painaa, kun Einäjääkin niin paljon. Niin. Ja tokassahan se huilasi sitten. Mutta Lindbom näytti niin kuin puolustajalta ja tulee olemaan vahvistus. No, helppo sanoa. Sund, Larsen, Lindbom. Mutta sit tulee se taso, okei, Kiviharju, kyllähän Kiviharju nyt on kakkosparin pakki. Mutta sitten tulee tää droppi. Ja siitäkin otetaan vielä. Kyllähän Kiviharju, niin. Ehdottomasti. Eli Kiviharjun pitäisi niinku oikeasti haastaa sit ykköspakin. Se on sen henkilökohtainen tavoite ja niinku, ilman tätä hänen polviloukkiinsa silloin, niin varmaan olisi jo viime kaudella, tai niinku, tiedätkö, se olisi jo viime kaudella ollut niinku, se pakki. Mutta sitten meillä on nämä 4 pakkia, mutta sitten tulee pieni droppi. Okei, sulla on Nikke Nykyri. Nykyri pystyy olemaan silloin parempi kuin Kiviharju. Oikeasti tosi kovia otteita ilman odotuksia. Tällä hetkellä loukissa. Sitten on Jalasti, mä oon ihan varma, että siitä kehittyy hyvä liigapakki. Mutta nämä on nyt näitä, niin kuin puhutaan 19-vuotiaista, kuten Kiviharjukin on. Sitten on Arttu Kärki. Ja sitten on tämä vitsi Komuls. Eli sulla on 2 pari, no Melartin unohdin kokonaan. Melart on sitten siellä vielä niinku, ja tälläkin hetkellä loukissa kapteeni. Ollaan nähty tosi surkea Ilari Melart. Edellinen silmätesti. Niin kyllähän tosta nyt puuttuu se Luke Martinin paikka. Ei sitä pääse mihinkään. Oikeasti se, että Jalasti ja tämmöiset Nykyri... Mitä?
mainitsitko vielä Jalastin tossakin, että sekin on sieltä niin kuin kuitenkin Joo, mainitsin, eli pomppimassa. sen gapin jälkeen, eli sulla on ne 4 kärkipakkia, jonka jälkeen tulee se pikku gappi, sit sulla on Nykyri Jalasti, tykkää molemmista äärettömästi. Ja sitten oli vielä Melart ja kärki. Eli kyllähän tosta niinku puuttuu vaan se semmonen, tiedätkö, että kuka tosta menee 1-1 Martinin kanssa? No se on tietenkin Kiviharju. Okei, kuka menee Kiviharjun kanssa 1-1? Onko se Nykyri, joka on tällä hetkellä Klesana? Missä kunnossa? Tuleeko pelaa kuinka monta peliä? 40-60 peliä tarvitaan. Ja edelleen Sund ei pelaa täyttä kautta. Eli onhan toi niinku Repalen haavoittuvainen toi pakisto. Eihän siitä niinku pääse mihinkään. Ja siihen, jos sä lyöt yhden semmoisen pommin varman raitin 50 pisteen pakin, joka osaa myös ehkäkin, olisi kiva, jos osaisi puolustaa, niin voilà, puhutaan vähän eri tason pakistosta sillä tavalla, että se Jalasti Nykyri, ne joutuu oikeasti tappelemaan siitä kolmosparin peliaikaista. Ja se Melart syödään oikeasti pois sieltä peliotteella. Mä oon ihan varma, että Olli Jokinen näkee, että jos se lädä ei pärjää, jalka liikkuu vielä huonommin. Nytkin kausi alkaa loukilla, kesä on mennyt en mä tiedä, onko ollut pitkään loukissa, mutta että eihän tämä nyt ideaalisti ala taas, kun sulla on 2 tuommoista isopalkkasta kaveria, niin Klesana, kun me pelataan ekoja harkkapelejä. Niitä olisi tosi kiva nähdä ennen kuin se kausi starttaa. Missä mennään. Sundiin mä nyt luotan, siis peli ei kukaan, siis Sundi on sarjan parhaita pakkeja, ei siitä, mutta just se, että se on vaan fakta, että kuka paikkaa Sundin? Onko se Nykyri sitten? Okei, Nykyri on 19. Kuka paikkaa Nykyrin sitten? Sitten siellä on Werneri Arkko seuraavana. Ei riitä taso. Okei. Joku ottaa tuon nyt silleen, että no pelasi se ihan hyvin nuo harkkapelit. Pelasi se viime kaudellakin stunttasi ihan hyvin. Mutta tässä just tullaan siihen, että miksi pitää, niinku, että mua vaan pelottaa se dominoefekti, mikä siitä alkaa. Saatika, meillä on 2 tai 3 pakkia loukissa. Mitä jos Larsen loukkaantuu? Meillä ei raitin kiekollista pakkia enää kärkipareihin. No se on kyllä aivan totta. Juu. Ja Petteri Lindblom, miten kestää 60 peliä? Nämä on niin hirveästi kysymyksiä ilmassa enemmän kuin pomminvarmoja juttuja. On näitä kysymysmerkkejä ilmassa, joo. Tässä mennään sillä just, että mennään sillä ihannekuvalla, että kaikki pysyy ehjänä. Kyllä, mutta toi on aina toi. Niin harvoin. Niin, kyllä. Mutta Lindbomi tavallaan niin uusi hankinta, tullut niin saanut kuntoutettua ja näin poispäin, niin kyllä se riittää, mutta tietysti se raitin rockistara. Kyllä, sit se Jalasti voisi olla tietysti rauhassa kasvamassa siinä 2-3 parin raittina. Kyllä. Nyt se on vähän silleen, että sä oot aika nopeasti, että sä tullilinjalla pelasit sen 20 minuuttia. Se on aika iso hyppy siitä, että sä pelasit Ville Peltosen koiran kopissa sen 5-7 minuuttia. Pelasit ihan hyvin, mutta ei vaan riitä ylemmässä. Nyt, no, toivotaan, että Junnut ottaa oikeasti niitä steppejä. Tähänhän niin ihan selvästi lasketaan. Et mikä se rahakirstun tilanne niin on, en tiedä. Vähän näyttää siltä, että katsotaan miten kausi alkaa, vähän kuin viime vuonnakin, ja sitten jos alkaa hyvin, niin lähdetään vahvistaa, tiedätkö? Bone laittoi chattiin tuossa, että vähän eri mieltä riippuu mistä sijasta olette pelaamassa keskikastin jengi rehellisesti. Etenkin kun se MV-osasto on, että meillä on MV-osasto haavoittuvainen, siellä on 37-vuotias kaveri, jolla ei paikat ole kestänyt uralla, ja taso heittelee mitä enemmän pelaa. Ja sen jälkeen siellä tulee 22-vuotias ja 21-vuotias Junnu Veska, jolla on kouralliset pelejä miesten tasolla taustalla. Sitten sulla on tuo pakisto, josta puolet on kysymysmerkillä Kondiksen osalta. Plus taso, Melart, tyylisesti. Hyökkäys on fine. Mä lasken hyökkäyksen fine, jos vaan ei tule mitään isoja, että repo esimerkiksi on nyt jo Klesana, niin se on aika iso palanen tuota IFK-hyökkäystä. Jos me sen ajatellaan, niin kuin, että keskikasti jengi, jos me niin kuin paperilla vertaillaan sitä vaikka muihin, niin joo, ehkä hyökkäys on niin kuin, hyökkäys riittää munkin mielestä, mutta sitten tuo pakisto ja maalivahti on enemmän kysymysmerkkejä, mutta sitten kun miettii just sitä valmennusta ja että mikä se kilpailu, paljonko pystytään luomaan kilpailuetua valmennuksella, niin siinä kohtaan, kun mä katson tätä rosteria. Niin, se 6 voi olla 4. Niin, kun muistetaan nyt, mitä se Saipakin teki vaikka viime kaudella, niin, ja tämä pumppu niin kuin siihen Saipaankin verrattuna, niin tämä on aika paljon parempi. Joo, siis jos Ville olisi vielä puikoissa ja mä kahtoisin noita nimiä, niin kyllä mulla varmaan niin kuin ripulia valuisi lahkeesta, mutta mulla on tällä hetkellä niin kuin aika tyyni fiilis. Kyllä.
Kysytään lopuksi vielä, että ollaanko me nyt, niin kuin, jos pitäisi valita tällä hetkellä, oletko pro-Pesonen vai anti-Pesonen? Ei välimalliratkaisua. Heittäkää chattiin. Mä haluan nähdä myös kaikkien live-kuulijoiden. Katsotaan siitä sitten enemmistö. Tämä on vähän tämmöinen. Tää on tämmönen. Onko se sitten, mikä siellä on sitten se oikeasti se tilanne, että onko se kirstu miten kiinni? Ihan selvästi tässä niin kuin Jokiselle maksettiin ja sitten maksetaan, onko maksettu niin kuin paljonko Peltosen mätkyjä ja niin kuin muitakin valmennukseen, että paljonko ne kädet on sidotut. Sen kun tietäisi, mutta mennään nyt ihan sen perusteella, että ketä on lähtenyt ja ketä on tullut tilalle, niin en mä tästä niin kuin puhtailla papereilla pessiä päästä missään nimessä. Ei pysty päästä. Kyllä se menee auttamatta sinne antipesosen puolelle. Että kaikki pro-pesonen alkaa olla. Otetaan tähänkin jaksoon. Heitetään bussin alle kaikki elinkautiset, jotka puolustavat kaikkia IFK:n työntekijöitä tilanteessa niissä hyvässä, niin varmasti on pro-pesosia, mutta itse menen antipesosen puolelle ihan, ja siis kysytään nyt vaan tälleen matalalla kynnyksellä. Tämä ei tarkoita sitä, että antipesoset haluaa antaa sille saman tien fudut. Mutta ei voi missään nimessä niin kuin mitään 9 tai 10 antaa tästä ajasta, mitä hän on IFK:ssa ollut. Tai edes 8, kouluarvo sanoo. Että se neutraali olisi helppo heittää, koska tuossa on niin paljon jossittelua, just se Kirstun tilanne ja näin. Mutta sitten taas nämä niin oikeasti isot hankinnat, sulla on hyökkäykseen 1 iso hankinta, sulla on maalivahtiosastolle ei yhtäkään isoa hankintaa, pakisto on mikä on, Marttinen ei ole korvattu ollenkaan, niin vaikea silleen, että on just tämä, että onko se Pesosen vika vai onko se, siis tiedätkö, kun siellä olisi kuka tahansa kortelainen tuossa tilalla, niin tekisikö se samanlaista työtä niillä resursseilla, mitä on, niin mä veikkaan, että asia olisi niin. Tai jos mennään johonkin, tai jos joku huippu-urheilutoimenjohtaja, Kultanen olisi tullut tohon noin, mistä oli silloin huhua, että IFK:lla olisi ollut mahis palkata. Niin en tiedä, mutta se on fakta, että rahaa on kiinni pelaajassa, joissa sitä ei pitäisi ehkä enää olla kiinni tänä päivänä. Edelleenkin. Meillä on nyt pahin esimerkki, mutta Juhani Jasu. Jatkoajassa oli hyvä viesti, otinko mä se itselle tähän johonkin, että minkä takia Tapparassa pystyy, Luigi Pavarotti oli kirjoittanut, että miksi pelaajasopimuksia esimerkiksi Tapparassa pystytään puremaan. Ei saada juuri koskaan HFK:ssa puretuksi. Viimeksi tänään Tappara tiedotti osapuolten sopiminen keskenään Galletin sopimuksen purkamisesta. Tässä on viime vuosina aikana aika monta sopimusta, joista olisi mielekästä päästä aiemmin eroon. Jasu tulee ensimmäisenä mieleen Talberi aiemmilta vuosilta. Eiköhän ole ihan selvää, että Jasu ei hoitanut sitä roolia, johon hänet jo alun perin kummallisesti signattiin. Ajatelkaa, jos vuoden päästä kesällä Melarat saisi lähteä, mikäli mies ei suorittaisi tarpeeksi hyvin. Aina puhutaan, että HFK:ssa on kova paine pelata, mutta suorituspainetta ei ainakaan tällä tavoin ole. Siinä viesti kokonaisuudessaan, niin kyllä. Mutta eiköhän tuohon nyt jokunen oikeasti vahvistustuu, että ei noi tryoutit kertoo, että ne on vaan tommosia joukon jatkeeksi hommattuja ukkoja, kun sieltä puuttuu pari pelaajaa kokonaan. Niin, ja onhan siitäkin ollut puhetta, että just, että katsellaan vähän tuosta kauan alusta ja näin, että miten mennään, ja sitten voisi olla niin kuin tuossa talven tienoilla ehkä. Toisaalta mitä aikaisemmin sulla on ne palaset siellä, niin se jengi on terveempi ja sitten se yhteen pelaaminen ja se, että mikä sun runkosarjasijoitus on silloin, kun aletaan katsoa niitä pudotuspelin vastustajia ja tietä sinne kannuun, niin niin. Mutta joo, eiköhän me aleta pistämään ensimmäistä jaksoa tältä kaudelta pariin nippuun siis, niin tässä on 1,5 tuntia kohta heilahtanut. Joo, pistetään purkkiin. Kiitoksia jälleen kaikille kuulijoille ja mun piti itse asiassa, mä nyt oon todella ajoissa tämän asian suhteen. Jos mä en saa tätä tällä toimimaan, niin sitten mä en voi, hetki pieni, anteeksi. Mä menen katsomaan meidän tilastoja. Mulla oli se sivu tuossa auki, mutta mä en ollut kirjautunut sinne sisään. Mutta otetaan varmaan, ei mä pääsin sisälle. Leikataanko sitten? Meillä on tullut uusia kommentteja tänne kesälomalla. Tarkistettava. Ei kun vaan lisää näitä, niin pystyy töitä tehdä. Oho, kiitos. Pistetään tosta.
tilastot. Paljon meitä kuunneltiin tuossa 17 jakson aikana. Koko ajalta. Seuraajia 133 kappaletta. Pistäkää ihmeessä niitä follow-buttoneita Spotifyssa ja YouTubessa, mitä ihme tilausnappeja onkaan. Toistotunteja 2610 ja kuuntelukertoa jaksoilla 17 jaksoa, niin yli 6000, niin on se enemmän kuin se, mitä me aluksi ajateltiin. Ja katsotaan, että suuntaus ylöspäin. En tiedä, miten tämä tästä taas lähtee. Niin toivottavasti päästään sinne ihmisten podcast-syövereihin. Ja ideana on varmaan se 2 jaksoa taas viikossa purkitella. Katsotaan. 1 jakso vähintään aina viikossa. Että. Joo, lähdetään siitä. Mutta kiitoksia. Tämä oli Toinen puoli podcastin jakso numero 18. Ja me palaamme taas varmaan vielä elokuun puolella. Ja sitten viimeistään syyskuussa, kun hommat tärähtää todenteolla käyntiin, niin siitä lähtee sitten viikko viikolta. Olemme teidän kiusanan. Kiitos vaan ja hei vaan hei.